that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you think to fit me perfectly and could fall for you again. We've been through it all, you're the one who tässä on vielä mustikka. Ai täältä kopini. Maita. Noin. No siellä on vaijoja. Tästä tulee isoja mustikoita. Mitä se on? Se on puolukka. Tässä on näitä bukoita. Hyvä. No daami. Ne ovat punaisia. Käppy, se on likainen käppy. Me tultiin Vellan kanssa metsään etsimään sieniä, mutta aika huonolla menestyksellä on löytynyt enemmän vaan myrkkysieniä. Mutta me ollaan syöty mustikoita ja vähän maistettu karpaloita, ei kun puolukoita, mutta ne ei ollut ihan kypsiä vielä. Mutta me tykätään niin hirveästi olla metsässä. Ne olivat hyviä, ne olivat punaisia. Niin olivat. Heitetään köpyjä. Kipyjä, näitä kipyjä. No joo, niitä voi heittää sinne veteen. Ei meitä. Niin, meidän mielestä on kiva kävellä vaan metsässä, vaikka ei löytäisikään aina sieniä. Sitten jos sattuu löytyy, niin se on vaan niinku plussaa. Rikkeinen kappu. Oho, niin on. Mustikoita osa oli tosi pieniä ja semmosia rimpuloita, mutta sit huomaa, kun on joku varjoinen paikka, niin siellä oli ihan isoja mustikoitakin. Et kuollut aika kuiva kesä. Heitä vaan kepitkin sinne. Tuo vetti tonne. Vetivätkö tonne? Kato miten kaunis pitää. Joo, teitsi voi tonne kaunis. Okei. Bum! Miten tätä kanssa kivi? Ui! Tuli iso kuva kekki. Mikäs tossa kiukatte? No nyt voi mennä. Oi tässä oli monta. Tossa meni sisiliskoja. Ai mitä sisko?
sisilisko. Iso ja monta isoa sisiliskoa.